Maailma ympärillämme muuttuu nopeasti. Työelämä ja osaamistarpeet uudistuvat, yritysvastuu kasvaa, teknologia muuttaa arkeamme ja kiertotaloudesta tulee yhä tärkeämpi osa liiketoimintaa. Mutta mitä tämä kaikki tarkoittaa käytännössä täällä Huittisissa? Mä oon Helmisen Maikki ja Haudataan hirvenpää -sarjassa kuulemme paikallisten yrittäjien ja toimijoiden ajatuksia, haasteita ja toiveita siitä, miten he näkevät tulevaisuuden. Eli huittislaisittain sanottuna, minä kysyn hirveän hyviä kysymyksiä ja mahtavat vieraat antavat niihin vielä parempia vastauksia. Puhumme myös siitä, millä vahvuuksilla Huittinen voi pärjätä tulevaisuudessa ja millä keinoilla täällä rakennetaan kestävää ja elinvoimaista huomista. Tervetuloa sukeltamaan megatrendien maailmaan paikallisten tekijöiden silmin ja selvittämään kanssani, tarvitseeko hirvenpää todella haudata. Tervetuloa Haudataan hirvenpää -podcastin pariin, ohjelmaan, jossa puhutaan Huittisten tulevaisuudesta. Se on Helmisen Maikki täällä ja studiovieraana tänään SAMKin vararehtori Timo Mattila. Oikein paljon tervetuloa ja mahtavaa, että pääsit vieraaksi. Kiitos, mukava olla täällä keskustelemassa hirvenpäästä. Mitä kuuluu? Kiitos, kuuluu ihan hyvää. Lukuvuosi on taas päättymässä ja ulkona tuoksuu kesä. SAMKilla menee oikein mainiosti. Meillä oli hyviä hakijoita ja opiskelijat etenee opinnoissa, että tässä voi sanoa, että mainiolla mallilla taas tämä lukuvuosi ja hyvällä mielellä voidaan päättää. Yes. Hei, kerro, mitä sun normipäivään kuuluu vararehtorina? Joo, mun alue on laaja-alaisesti opetuksen ja pedagogiikan asiat. Eli mä työskentelen opettajien, opetuspäälliköiden ja osaamisaluejohtajien kanssa ja ajatuksena on, että tutkinto-opiskelijat ja jatko-opiskelijat ja kansainväliset opiskelijat niin saa sitä palvelua, mitä me ollaan luvattu ja meidän prosessit toimii. Voisi sanoa, että laajat sisäiset ja ulkoiset sidosryhmät on ne, joiden kanssa mä tätä työtä teen. No mikä on parasta vararehtorin työssä? Opetusalalle pitää hakeutua, jos kokee, että parasta on se, mitä meidän asiakkaat saa. Että on onnelliset ja tyytyväiset, valmistuvat ja koulutettavat, jotka saa itselleen valoisamman tulevaisuuden. Se on meidän tehtävä. Haudataan hirvenpää -podcast. Hei, kerro Timo, miksi Huittisten tulevaisuus kiinnostaa sua? SAMK on maakunnallinen korkeakoulu. Me ollaan tämän alueen ainoa itsenäinen oma alueen, kuntien ja yhteisöjen omistama korkeakoulu. Ja sen takia meidän tehtävä on palvella koko maakuntaa. Se on tärkein asia, että oli meidän koulutukset fyysisesti mistä tahansa, niin meidän tehtävä on palvella koko tätä aluetta. Ja kun me menestytään, tai oikeastaan voisi sanoa, kun alue menestyy, niin myös me menestytään. Me ollaan tärkeä osa näitä yhteisöjä ja toimintoja tässä koko maakunnassa. Hei, tässä jaksossa tosiaan keskustellaan, Timo, sun kanssa siitä, millainen rooli koulutuksella on alueen elinvoiman rakentamisessa ja miten sitten sitä osaamista pidetään ajan tasalla, kun työelämä muuttuu, vinhaa vauhtia ja uusia aloja syntyy sitten niiden vanhojen rinnalle. Sitten puhutaan vähän, että miten kansainvälinen työvoima ja oppilaitosyhteistyö vois antaa sitten avaimia Huittisten uudistumiseen. Eli siis mihin suuntaan korkeakoulutusta pitää viedä, jos haluamme, että Huittisissa on sitten niitä töitä, osaamista ja elinvoimaa myöskin 10 vuoden päästä. Hei, koulutus ei ole enää semmoinen erillinen, sanotaanko saareke, vaan se on niinku tiiviissä yhteydessä niinku sinne työelämään ja etenkin se näkyy niinku pienemmillä paikkakunnilla. Ja se on jotain sellaista, että se osaaminen voi ratkaista oikeastaan niinku sen koko alueen vetovoiman. Niin miten näet niinku SAMKin roolin Huittisten tämmöisten osaamistarpeiden täyttäjänä ja työelämän kumppanina? Mä koen, että SAMKilla on tärkeä rooli. Niin kuin sanoit, niin koulutus nähdään tässä meidän nykymaailmassa tosi tärkeänä elinvoiman ja hyvinvoinnin rakentajana. Suomi on jäänyt tässä vähän jälkeen kansainvälisistä verrokkimaista. Meillä on koulutuksessa korkeakoulutettuja on alle 40% ikäluokasta ja ne meidän verrokkimaat on päässyt jo yli 50%. Sen lisäksi meillä on aika vähän omia tenavia. Eli sitä kautta tämä meidän kilpailukyky investoinneista, työpaikoista muiden kanssa on aika haastavassa kohtaa. Ja luonnollisesti SAMK alueen korkeakouluna on tässä tärkeässä roolissa, että meillä on
koulutusta maakunnan tarpeisiin. Ja kun me ollaan maakunnallinen korkeakoulu, niin mehän rakennetaan meidän oppimisen sisällöt maakunnan tarpeista. Ja tietysti myös niistä tarpeista, mitä me ennakoidaan, että on tulevaisuudessa. Meidän visio on se, että jokainen opiskelijamme valmistuu ja työllistyy. Ja se on oikeastaan se, mitä me pidetään koko ajan mielessä, kun me tehdään työtä. Eli me tehdään kaikkemme, että meidän opiskelijat valmistuu ja että heillä on sellainen osaaminen, että työnantajien on heet hyvä palkata duuniin, ja eli he työllistyy. On totta, että osaamistarpeet muuttuu koko ajan ja me ei pystytä niitä yksin keksimään. Luonnollisesti me seurataan aina, kun me tehdään strategiatyötä ja muuta, niin miltä näyttää maailma, miltä näyttää Suomen osaamistarpeet, miltä näyttää maakunnan osaamistarpeet. Mutta sitten onneksi meillä on tosi paljon hyviä yhteistyökumppaneita, joiden kautta me näitä vuoropuhelun kautta niin oivalletaan, että mitä tässä oikein pitäisi sisältöjä tarjota, jotta myös huittislaiset yritykset ja yhteisöt saa osaavia työntekijöitä. No miten koet, nostit tuon yritykset jo esille, niin miten koet, että yritykset voisivat olla mukana esimerkiksi koulutussisältöjen suunnittelussa? Joo, oikeastaan tämä on sellaista työtä, mikä on meidän arkea ja yritykset on siinä mukana. Joku yritys tietysti pohtii, kun kuuntelee tätä, että eihän meitä ole kutsuttu minnekään, mutta niin meillä on monia kanavia tässä. Tietysti yksi sellainen, mitä en ole vielä maininnut, mikä ei liity opetukseen, mutta liittyy tuohon meidän TKI, eli tutkimus-, kehitys- ja innovaatiotoimintaan. Meillä on jatkuvasti menossa yli 100 projektia, jota rahoitetaan maakunnasta ja Suomesta ja Euroopasta ja muista lähteistä. Ja niissä kaikissa on mukana satakuntalaisia yrityksiä ja yhteisöjä. Niin jos ei se ole oiva paikka pohtia, mitä niin yritykset tarvitsee, niin mikä sitten? Ja luonnollisesti meillä on semmoinen, mitä me kutsutaan neuvottelukunta. Sanana se voi kuulostaa vähän tämmöiseltä vanhanaikaiselta, mutta neuvottelukunnassa on mukana alueen yrityksiä ja yhteisöjä. Mä luulen, että jos huittislaiset yritykset esimerkiksi ajattelee, että he haluaisivat olla mukana tällaisessa neuvottelukunnassa, niin tervetuloa, ottakaa yhteyttä, niin katsotaan, miten päästään tekemään yhteistyötä. Nimittäin ne neuvottelukunnat käy meidän opetussisällöt läpi ennen kuin me niitä pistetään tarjontaan. Ja kun kaikki opetussisällöt on tarjolla, ei pelkästään tutkinto-opiskelijoille, vaan myös kaikille satakuntalaisille, niin siellä on niitä mahdollisuuksia. Tosin se, että aloittaa opiskelemaan vaikka töiden ohella, niin se on aina, vaatii semmoista pientä riuhtaisua mukavuusalueelta, vaikka se onkin hauskaa. Nyt terveisiä vaan kaikille, että yhteyttä sitten. Kyllä, juuri näin. Mahdollisuuteen. Kyllä, tämä on tärkeä juttu. Oikeastaan se on siis erittäin tärkeä juttu. Että se on niin kuin, totta kai meidän opettajat, koko ajan tutkijat muutenkin pysyy ajan tasalla ja vuorovaikutuksessa muiden opettajien, muiden tutkijoiden kanssa. Mutta sitten kun pohditaan just sitä, että miten me räätälöidään meidän sisältöjä niin, että se sopii alueelle, niin silloin me tarvitaan alueen toimijoita. Tässä podcastissa on aikaisemmin heitetty ilmoille tällainen, että teidän opetuksen laatu on Suomen parasta, niin allekirjoitatko tämmöisen? Kun istuu opetuksen johtoryhmän pöydän päässä, niin mitä muuta voisi tässä kohtaa sanoa? Eli joo, se on myös ihan totta. Opetusministeriö tai opetus- ja kulttuuriministeriö kerää kaikilta valmistuneilta opiskelijoilta tämmöisen AVOP-kyselyn tekee, kun he valmistuu. Ja me ollaan nytten viimeisen 10 vuoden, oikeastaan voisi sanoa viimeisen 15 vuoden aikana, niin oltu monta kertaa ihan kirkas ykkönen, mitä puhutaan opetuksen laadusta. Tietysti muutkin tavoittelee sitä paikkaa, että kun me kilpaillaan muiden ammattikorkeakoulujen kanssa, joita on vähän reilu 20, niin jotkut muut on saanut kiimmeitä, jotkut on mennyt aina joinain vuosina jopa ohi, mutta ei me aiota luopua tuosta tärkeästä osasta. Se me tietysti on niin, että opettaja on todella sitoutuneita siihen työhönsä ja he haluaa antaa laadukasta opetusta. Miten sitä tuetaan? Joo, oikeastaan tämä mun roolini tai tässä roolissa on keskeistä myös se, että annetaan opettajille mahdollisuus siihen pedagogiseen kehittymiseen. Ja meillä on ollut tässä tosi paljon projekteja.
projekti kuulostaa tietysti pahalta, mutta esimerkiksi digitaalinen oppiminen, tiedetään, että se rahoitus, mikä ministeriöstä tulee, niin se on vähentynyt ja vaikka se ei olisi vähentynyt, niin ne vaatimukset, kuinka paljon meiltä tulee opiskelijoita ja valmistuu opiskelijoita, niin se on kasvanut kaksinkertaiseksi ihan muutamassa vuodessa. Ja se tarkoittaa, että niillä samoilla toimintatavoilla, mitä aikaisemmin ei ole, mitä on aikaisemmin tehty, niin ei enää tänä päivänä pärjää. Ja meillä on digitaaliseen oppimiseen, meillä on erilaisia koulutuksia, me tehdään semmoisia hulluja projekteja, missä me katsotaan, että mitä se tulevaisuuden oppiminen on ja otetaan meidän opettajat mukaan. Ja sitten me ollaan mukana sellaisessa Digivisio 2030-hankkeessa. Mä en tiedä, onko kuulijat tai haastattelijakaan siitä kuullut, mutta suomalaiset korkeakoulut on tämmöisen niin kuin maailmallakin ihan ihmettelyä aikaan saaneen systeemin aloittanut, että me aletaan tarjoamaan meidän omia sisältöjä valtakunnallisesti siten, että kuka tahansa suomalainen voi käydä ottamassa minkä tahansa korkeakoulun sisältöjä semmoisesta kuin opin.fi-palvelusta. Ja nämä kaikki yhteistyömuodot ja omat kehittämiset on niitä, millä me mahdollistetaan ja kannustetaan meidän opiskelijoita, siis opettajia, mitkä tietysti on myös oppijoita, niin pitämään oman pedagogisen taitonsa yllä. Ja on monia muitakin tietenkin. Mutta. Kuulostaa todella hyvältä siis, aivan loistavalta. En ollut kuullut aikaisemmin, nyt tiedän. Kyllä. Ja kohta kirjoitin oikein itselleni sen tänne ylös. Kyllä juuri. Ja pari vuotta ja se sisältää, tälläkin hetkellä se sisältää jo jonkin verran, mutta koko ajan sinne tulee lisää, koska me profiloidutaan. Eli silloin voisi ajatella, että sitä satakuntalaisen yrityselämän osaamista me laitetaan sinne opin.fi-palveluun. Luonnollisesti sen saa myös meidän avoimen kautta, mutta sieltä kautta sitten pääsee ainakin niin lähettämään oma henkilökuntaansa vähän tutustumaan uusiin asioihin. Haudataan hirveämpää podcast. Hei, palataan vielä tuohon yritysten yhteistyöhön, niin mitä hyötyä voisi olla esimerkiksi oppisopimuksista tai tämmöisistä työelämälähtöisistä ratkaisuista täällä Huittisissa? Meillä ei sinänsä ole tämmöistä oppisopimuskoulutusta ammattikorkeakouluissa. Sitä yritysyhteistyötä tehdään nyt jo luonnollisesti. Mutta meidän tavoite olisi, että yritykset ja varsinkin meidän alumnit olisi vahvasti mukana meidän opintojaksoilla. Mä kerron yhden sellaisen mielenkiintoisen oppimisympäristön, mikä meillä. Oppimisympäristö kielisesti kuulostaa vähän hassulta, että mikä se semmoinen, mutta meillä on semmoinen kuin Robo AI-akatemia. Eli siellä tehdään robotiikkaan ja tekoälyyn liittyviä asioita. Ja sinne valikoituu vuosittain opiskelijoita tuommoinen 230. Ja he opiskelee ensimmäisen vuoden opinnot niin kuin perinteisesti. Ja sen jälkeen he opiskelee kaikki opintonsa yritysten antamilla toimeksiannoilla. Eli yrityksillä, joilla liittyy robotiikkaan, automaatioon, tekoälyyn liittyviä haasteita, antaa meille, meidän opettajille, meidän tutkijoille, meidän opiskelijoille toimeksiannon. Hei, miten tämä voitaisiin ratkaista? Ja he siellä Robo AI-akatemiassa opiskelee teoriaan, opiskelee käytännön ja rakentaa niitä malleja. Että tämähän on ihan, se on suoraa sataa silloin siihen laariin, mikä sillä yrityksellä on. Sieltä tulee ideoita, ajatuksia. Ja tämä on yksi semmoinen niin kuin paras yhteistyön muoto, että kun on niitä keissejä pohdittavaa, niin antaa meidän opiskelijoille ratkaistavaksi. Luonnollisesti ne on opiskelijoita, jotka oppii sitä asiaa, mutta samalla esimerkiksi voi tutustua opiskelijaan, joka vaikuttaa ihan kätevältä, tarjota hänelle vaikka kesätöitä tai osa-aikatöitä tai harjoittelupaikkaa, taikka hei, tuu tekemään meille opinnäytetyö, niin se on suoraa oppimista ja uutta asiaa ja uutta osaajaa kaikkiin yrityksiin. Väylä työelämään. Kyllä, mutta kun kysyt tuosta, niin meillä on nyt ihan opetus- ja kulttuuriministeriön halusta, niin me kehitetään semmoista, minkä nimi on opinnollistaminen. Ja sen idea on se, että meillä on siis opiskelijoita, jotka tekee töitä opintojen ohella. On ne sitten nuoria tai vähän vanhempia. Erityisesti monimuotoverkkototeutuksissa ja ylemmässä AMKissa niin opiskelijat on pääasiassa töissä. Ja kun he tekevät meillä opintoja, niin se opinto tehdäänkin siihen yritykseen.
niin, että jokainen opintojakso on kehittämistehtävä siihen yritykseen. Ja täällä opinnollistamisen kautta niin sen yrityksen ja sen opiskelijan ja opettajan tai voisi sanoa oppilaitoksen välinen suhde tulee sellaiseksi, että kehitetään yhdessä sitä tekemistä. Ja tämä opinnollistaminen on meidän seuraava, tämä opetuksen vararehtorin alle kuuluva niin kuin yksi tärkeimmistä tehtävistä seuraavan 4 vuoden aikana. Että me opitaan, millaisia prosesseja tarvitaan, jotta yritykset voisivat tätä helposti, vaikka luonnollisesti työtä tekemällä toteuttaa, miten heidän työntekijät tai heillä töissä olevat pystyisivät kehittämään sitä yritystä tämän opinnollistamisen kautta ja samalla suorittaa sitä tutkintoa. Ja miten me saadaan tietysti opiskelijoille tutkintoja ja osaamista. No teillä on myös paljon kansainvälistä toimintaa. Joo. Koulutatte myös työvoimaa, niin kerro vähän siitä jotain. Tiesitkö sä, että meillä on noin 1000 kansainvälistä opiskelijaa jo opiskelemassa Satakunnassa? Saattoi luku jossain vilahtaa, mutta nyt tiedän varmuudella. Tämä on ihanan opettavainen tämä podcast myös minulle itselleni. Kiitos. Joo, meillä on ollut 10 vuotta, me ollaan ajateltu, että kerta kaikkiaan, kun noita omia tenavia on aika vähän. Ja jos Suomi haluaa menestyä, niin me tarvitaan myös muiden tenavia, eli kansainvälisiä opiskelijoita tänne. Me ollaan itse ajateltu tietysti niin, että se, että he tulee meille opiskelemaan, niin he oppii kulttuuria, he ehkä saa kavereita, toivottavasti oppii myös suomen kieltä, ainakin pikkusen meidänkin kanssa. Niin me 10 vuotta sitten niin päätettiin, että meille tulee 20% aloituspaikoista on kansainvälisissä ohjelmissa. Ensimmäinen vaihe oli semmoinen muutos, että saadaan tutkinto-ohjelmista englanninkielisiä osittain tai kokonaan. Ja se vaati pientä jumppaa tietysti. Sitten seuraava vaihe oli se, että me löydetään oikeat kanavat rekrytoida opiskelijoita. Eli rakentaa niitä yhteistyöverkostoja maailmalle ja mistä Suomeen halutaan tulla ja hankkia niitä kumppaneita maailmalta, jotka sitten fanittaa SAMKkia ja ohjaa meille hyviä opiskelijoita. Ja nyt kun me ollaan näissä jo aika hienosti onnistuttu, luonnollista on kokonaan suurta oppimisprosessia myös meille ja kaikille muillekin Suomen korkeakouluille, niin nyt meidän ajatus on, että nyt me tullaan lähemmäksi työelämää. Ja työelämä otetaan mukaan tähän meidän kansainvälisten opiskelijoiden kasvattamiseen. Koko kylä kasvattaa on semmoinen tärkeä ajatus tässä kohtaa. Hei, mainitsit tuon yhteistyöverkostot ja kumppanit, niin onko sulla heittää ihan tällaisia konkreettisia yhteistyötahoja? Nyt kun mä sanon sana agentti, niin sitten joku pelästyy tuolla noin. Mutta ne on tuolla maailmalla, varsinkin meille tulee aika paljon Aasiasta opiskelijoita, niin siellä vanhemmat tietysti haluaa lapsillensa hyvää tulevaisuutta. Me ymmärretään Suomessa, miten haetaan opiskelemaan. Mennään verkkosivuille ja täytetään viimeisenä päivänä sinne hakemuksia. Mutta se on tietysti, kun lähettää lapsensa useamman 1000 kilometrin päähän vieraaseen maahan, vieraaseen kulttuuriin, niin meillä on jonkin verran tällaisia näitä agenteiksi kutsuttuja yhteistyökumppaneita, jotka opettaa meille sen maan kulttuuria. Kun me puhutaan koulutuksesta, me puhutaan aina meidän kielellä ja meidän termeillä, niin he opettaa, että meillä on tällaisia ja tällaisia, meidän maassa halutaan lapsille tällaista ja tällaista, ja me opitaan siitä. Sitten toisaalta me opetetaan heille meidän kulttuuria ja opetetaan sitä arvoja, mitä meillä on, tasa-arvoa ja sellaista, voisi sanoa, järjestäytyneen yhteiskunnan toiminta-ajatuksia, mitä me edellytetään, että he sitten siinä maassa asiantuntijoina toimii. Meillä on näitä tällaisia hyviä agentteja, niin jos mä sanoisin 20, ja aika hauskaa, että osa on meidän alumneja. Silloin he tuntee meidän koulun aika hyvin, niin me pidetään heidän kanssa verkkosessioita ja käydään tapaamassa heitä, ja he tulee vuosittain kylään meille, niin he sitten tietää paremmin, että millaisia laboratorioita ja simulaatiomahdollisuuksia meillä on, ja sitä kautta heille tulee tutuksi, että tuommoista tulee ja tuommoista kehitystä, ja se tuntee meidän ohjelman. Joskus mä oon ollut tuolla
Kaakkois-Aasiassa niin, että on ollut agentin järjestämässä tilaisuudessa kertomassa SAMKista ja mä huomasin, että hän tuntee meidän monet säännöt paremmin kuin minä. No hei, miten Timo sitten ajattelit, että tämä kansainvälinen osaaminen integroidaan esimerkiksi sitten tänne niin kuin paikalliseen yrityskulttuuriin Huittisiin? Se vaatii paljon rohkeutta, mutta mä väitän, että ottamalla ekat askeleet, niin se on sitten meno sen jälkeen, ainakin toivottavasti. SAMK on yksi esimerkki tähän. Samalla kun me päätettiin, että meistä tulee opiskelijoille me tulee enemmän kansainvälisiä opiskelijoita, niin me päätettiin myös, että jotta me walk the talk, eli niin meidänkin pitää olla kansainvälisempi. Ja silloin me päätettiin, että tietty osa meidän henkilökunnasta pitäisi olla kansainvälistä. Ja me alettiin rekrytoida myös kansainvälistä lähteistä. Ja kiitoksena siitä me palkittiin pari vuotta sitten niin julkisella sektorilla niin vuoden kansainväliseksi organisaatioksi. Wow. Ja se tarkoittaa tietysti sitä, että meikäläinenkin joutuu lähes päivittäin puhumaan englantia. Mutta toihan on ihan mahtava tunnustus. Siis miltä se tuntuu? No tietysti me oltiin ihan hämmästyneitä. Ei satakuntalainen ole tottunut ottaa vastaan kehuja. se tuntuu hassulta, mutta niin oli hieno kuulla muiden silmin se, mitä he oli nähnyt, mikä oli tietysti meillä myös arjessa vaati työtä. Kun me ruvettiin pitämään, kun meillä on erilaisia tiedotus- ynnä muita tilaisuuksia, niin se tarkoittaa, että kieltä täytyy muuttaa. Eikö niin? Ja, se on ja tätä mä sanoisin huittislaisillekin yrityksille, että se vaatii pieniä muutoksia, jatkuvaa tavallaan pientä pohdintaa, ehkä vähän vaivannäköä, mutta tulokset on hienoja. Meillä on tosi upeita kansainvälisiä työntekijöitä, jotka on vähitellen oppinut myös suomea, ja he tuo uuden näköistäkin tekemistä meidän kulttuuriin. Toinen hyvä esimerkki, mä luulen, että se on täältä Kaakkois-Satakunnasta. Me juttelin meidän tekoälyopen kanssa ja meillä oli sellainen tilaisuus kansainvälistä rekrytoinnista ja siellä oli tietysti suuret yritykset ja jotkut yritykset Satakunnassakin jo, eli niin kuin yritykset pystyy kyllä benchmarkkaan toisiansakin tässä kohtaa, niin, jotka jo palkkaa riippumatta siitä, että onko äidinkieli suomi, ruotsi vai joku muu henkilöitä. Niin hän kertoi, että täällä Kaakkois-Satakunnassa oli yritys, jossa ei ollut ennen ollut kansainvälisiä työntekijöitä, tai niin mä ainakin ymmärsin. Hän palkkasi kerralla, kun ei löydy muualta työntekijöitä, niin 3 meidän kansainvälistä opiskelijaa. Sitten mä kysyin, että mutta nämä kaverithan asuu Porissa, että miten se asumisjärjestely siellä Kaakkois-Satakunnassa toimi. Niin hän sanoi, että se yrittäjä haki jostain rekisteristä tai jo poistetun auton ja sitten he tuunasivat sen kuntoon ja nyt heillä on tämmöinen matka-auto töihin ja takaisin. Että ei se vaatii vähän tekemistä. Vaatii vähän ideointia vaan kyllä, siis. Kyllä, juuri, kyllä. Tuli idea, joka toteutettiin. Eikö niin? Kyllä, mutta luonnollisesti tietysti on niin, että vaatii se pikkusen ehkä rohkaisua. Meillä on ollut hankkeita, missä me ollaan yritysten kanssa luotu niitä käytänteitä. Eli tässäkin SAMKon apuna. Eikö yhteyttä meihin, niin lähdetään yhdessä katsomaan, että mitkä ne pienet askeleet on. Mä voisin sanoa, että me pärjätään aivan varmasti. Ja yritykset pärjää aivan varmasti. Luonnollisesti eri aloilla on vähän erilainen tilanne, jos ei osata niin hyvin suomea. Et jossain hoitotyössä saattaa olla aika tärkeää, että on pikkusen parempi tuo suomen kieli kuin taas jossain toisissa töissä. Haudataan hirveämpää podcast. No minkälaisia terveisiä haluaisit lähettää vaikka sellaiselle yrittäjälle, joka nyt pohtii, että uskaltaako palkata sellaisen työntekijän, joka ei puhu vielä suomea niin hyvin? Niin. Nyt mennään vaarallisille alueille, kun mennään tuonne yritysten bisnesajatuksiin ja tulevaisuusajatuksiin. Mutta niin kuin tuossa taisin sanoa, vai sanoinko mä jo, että meillä nyt kun itse pohdin, että millainen määrä on valtakunnallisesti hakijoita, niin parikymmentä vuotta sitten syntyi tuommoinen 55-60 000 tenavaa Suomeen. Meillä on korkeakouluopiskelupaikkoja tällä hetkellä aika lähellä 60 000 vuosittain. Tällä hetkellä meillä syntyy 40 000 tenavaa. Ja se tarkoittaa myös yrityksissä ja yhteisöissä sitä, että kilpailu Suomea puhuvista on, jos vaan heitä ajattelee rekrytoitava, niin on aika kova. Ja jos tietysti sit pitää pohtia, että haluaako kasvua,
haluaako pysyä nykyisellä vai feidataanko pikkuhiljaa eläkkeelle tai jotain muuta. Et jos haluaa pysyä mukana, niin tässä kohtaa on tosi hyvä hetki lähteä treenaamaan kansainvälisien opiskelijoiden rekrytointia. Se voi tapahtua aika pienilläkin asioilla. Yhteys meihin, tulee juttelemaan tonne jollekin opintojaksolle vähän omasta firmastaan ja käyttää 5 minuuttia ja puhuu englantia tai jotenkin saa sen asian alkuun. Ja sitten sit toinen vaihtoehto, tai totta kai se, että ottaa harjoitteluun ja näin. Taikka kutsuu opiskelijoita, niin kuin jotkut yritykset tekee, niin kylään omaan yritykseensä. Ja sitten lähtee pikkuhiljaa katsomaan, että onko tässä meille jotain juttua. Hei, nyt tuli ihan yhtäkkiä tässä mieleen, että kun ne työ- ja osaamistarpeet on muuttunut, niin ajatteletko jotenkin, että myös niin kuin tekijät on muuttunut, ihmiset, erityisesti siis vaikka nuoret, että onko tavallaan niin kuin siellä tapahtunut jotain isoja muutoksia, esimerkiksi vaikka niin kuin opiskelijoissa? Tämmöinen random välikysymys tähän. Tosi loistava random välikysymys, mutta on siinä mielessä haastava random välikysymys. Nyt tyttäreni ei saa kuunnella tätä. Nyt tytär pistä mutelle. Nimenomaan. Joo, niin kuin eräs Huittisten kaupunginvaltuutettu yhdessä kokouksessa sanoi, että me aina sanotaan, että nuoret on huonoja ja huonompia kuin entiset ja kuitenkin heistä ihan tulee yhteiskunnan hyviä osia. Ja mä jotenkin ajattelen niin, että tämän päivän nuoret osaa niitä asioita, mitä tulevaisuus tarvitsee. Eli he on ihan hyvällä mallilla. Että kyllä mä luotan meidän nuoriin. Mutta on tietysti totta, että voi olla, tai onkin tällä hetkellä, että joitain sellaisia taitoja, mitä esimerkiksi korkeakoulutuksessa tarvitaan. Taito lukee, taito kirjoittaa, taito osata ehkä laajemmin kieliä ynnä muuta. Ja niissä, ja ehkä matematiikkaakin. Ja niissä on aukkoja, mitä meidän täytyy täydentää. Ja mitkä olisi tietysti hyvä, jos ne olisi kohdallaan silloin, kun meille tullaan opiskelemaan. Jotta se oppimiskokemus olisi mukavampi. Jos koko ajan tuntuu siltä, että 5 minuutin jälkeen tipahtaa 45 minuutin opetusjaksessios pois tuolilta, niin ei sekään oikein kivaa ole. Mutta että mä oon tyytyväinen meidän opettajiin, että meille tulee monilla eri osaamisilla tai alkuosaamisilla, taustaosaamisilla nuoria, on he sitten suomalaisia tai kansainvälisiä, mutta kyllä heistä sitten kunnon insinöörejä, tradenomeja, sairaanhoitajia ja muita tulee, sitten kun he valmistuu. No nyt on tosi paljon ollut tapetilla myös tämä niin kuin nuorten uupuminen tai ylipäätään opiskelijoiden. Teillähän on siellä kaiken ikäisiä, mutta pääosin se uutisointi ja muu on siitä nuorten ahdingosta ja sellaisesta, että he on menettänyt ihan toivon, siis sen tulevaisuuden toivon, että nuorisobarometrikin jo kertoo meille, että siellä ei ole kauheasti sitä toiveikkuutta. Niin miten ajattelet, että SAMKki tukee nuoria? Joo, tämä on oikeastaan meillä tosi isossa roolissa, kun me suunnitellaan niitä oppimisen prosesseja, mutta myös sitä, miten sitä tukea opiskelijoille rakennetaan. Meillä on tähän ihan oma kehittämisryhmänsä. Ja siellä ei ole pelkästään samkkilaisia, vaan siellä on YTHS:n edustajia, siellä on seurakunnan edustajia, siellä on erilaisten yhdistysten edustajia, joiden kanssa me käydään sitä keskustelua. Siellä on myös Sammakko, mikä on meidän opiskelijakunta kurnuttamassa. Eli tätä keskustelua käydään koko ajan, miten me voidaan tukea sitä oppimisprosessia ja sitä, mä sanon näin, että aikuiseksi kasvamista ja myös niin kuin asiantuntijaksi kasvamista. Ja on tietysti niin, että kyllä sen kuuluukin vähän pelottaa ja huolettaa, koska mä ajattelen, että jos ei aivoihin yhtään satu, niin tapahtuuko oppimista. Niin, että siinä mielessä, niin kuin toi varmaan joku sanoi, että rumasti sanottu. Sitten me ollaan nyt tällä hetkellä, meillä on tuommoinen liikkuva kampushanke ja me ollaan määritelty, kun meillä on pedagogiset pelikirjat, että joka oppitunnilla niin tulee aina tauko, jossa kohtaa vähän laitetaan veri kiertää ja
sitä kautta aivot paremmin toimimaan. Ja sen verran voisi sanoa, että me tehdään joka vuosi meidän kaikille opiskelijoille hyvinvointikysely. Se on laaja-alainen. Ja sitten me tehdään tämmöinen EVOP-kysely, tai oikeastaan toi meidän Sammakko-yhteistyökumppani tekee sen kyselyn, mikä tulee ensimmäisen vuoden opiskelijoille. Ja mä huomaan, että nyt tilanne on vähän parempi. Eli korona oli kyllä aika kova juttu. Eli se varmaan oli yksi sellainen, mikä nyt saattaa vaikuttaa siihen meidän ajatukseen. Ja yksi iso juttu, mikä me nyt ollaan päätetty, on se, että nämä meidän NS-päiväopiskelijat, niin he tulee 2 ekaa vuotta, he opiskelee kampuksella. Eli me voisi sanoa, pakotetaan nuoret kampukselle, jotta heillä on siellä yhteisö, jotta siellä on samassa elämäntilanteessa olevia, jotta siellä on siihen opiskeluun tukea. Ja sitä kautta pyritään siihen, että he saa niin kuin hyvät askeleet, koska ei kaikki opiskelijat tule kotonsa opiskelemaan, vaan jotkut muuttaa paikkakunnalle ja sitä kautta se yhteisön rakentaminen on tosi tärkeää. Kyllä. Olipas hienosti sanottu. Niin, semmoista, katoinko mä sanonut, että sitten kun opiskelija valmistuu ja on tyytyväinen ja saa valoisan elämän, niin se on meidän duuni. Niinhän sä sanoit. Onko sulla, Timo, itselläsi niin tämmöistä toiveikkuutta tulevaisuuteen? Joo, tietenkin. Onhan maailman tilanne aika outo ja nyt ollaan niin kuin muutostilanteessa. Tämmöistä niin kuin voisi sanoa, niin kuin, tuntuu, että maailmanjärjestyksessä tapahtuu muutosta, mutta kyllä mä silti uskon siihen, että ihminen pystyy vaikuttamaan siihen omaan elämäänsä ja siihen, onko oma elämä hyvä. Ja luonnollisesti myös läheisten elämää. Siihen mä en usko, että yksiksensä kukaan pärjää. Miten sä ajattelet ylipäätään yleisellä tasolla Huittisten tulevaisuudesta? Tämä on kysymys, mitä mä koitin vältellä. Mutta SAMKin edustajana mä vastaan. Ja mun mielestä mä oon siis huittislaistaustainen ja mä oon asunut pääosan elämästäni Huittisissa. Mutta mä oon ollut välillä aina asunut jossain, tai välillä asunut parikymmentä vuotta jossain muuallakin. Ja mä ajattelin, että tässä roolissa mä voisin sanoa, että mä luotan kyllä huittislaiseen hulluuteen. Et mun mielestä täällä on tietyt vahvat perustat, minkä päälle rakentaa. Sitten mun mielestä täällä on yrittäjyyden ajatusta. Ja se on mun mielestä sellaisia, minkä pohjalle pystyy rakentamaan. Sitten mikä mua huolettaa on tietysti se, että ollaanko me riittävän, onko Huittinen riittävän niin kuin, houkutteleva investointikohde, että ollaanko me riittävän hulluja ja onko meillä osoittaa osaajia tekemään. Nyt SAMKin osalta mun mielestä on aika hieno huomata, että SAMKin ja Huittisten kaupungin yhteistyö just tuossa TKI-jutussa niin on lähtenyt ihan lentoon, että täällä on useita eri hankkeita, millä viedään tätä alueen yrityksiä ja toimintaa eteenpäin. Mä toivon, että se on yksi semmoinen juttu, mikä saa roihautettua toimintaa eteenpäin. Opetuksen osalta mä voin sanoa, että toi Kuninkaisten kampus on ollut digitaalisen oppimisen edelläkävijä jopa maailmanlaajuisesti. 90-luvulla on kehitetty yksi maailman ensimmäisistä verkko-oppimisympäristöistä, virtuaalia, ja sitten tuossa 2010-luvun alussa kehitettiin ihan ensimmäinen semmoinen interaktiivinen verkko-oppimisjärjestelmä, mihin sai osallistua mistä tahansa. Nykyään meillä on kaikilla Teams, mutta ei ollut 15 vuotta sitten. Me oltiin siinä edelläkävijöitä. Että kyllä täällä on potentiaalia. Nyt vaan rohkeutta, kun mä ajattelen sitä, että kannattaa mennä rohkeasti, ei se huonommin mene kuin sillä, että niin jäädään odottaa, mitä maailma tarjoaa. Tarvitseeko, Timo, mielestäsi hirvenpää haudata? Se on niin hieno esine tuolla. Mä oon käynyt joskus sitä katsomassa tuolla Helsingissä, niin ei haudata hirvenpäätä. Huittissa on hyvää pöhinää. Ei lähdetä nyt hautaamaan yhtään mitään, että pistetään niin laitetaan kasvukäyntiin. On tietysti niin, että
huittistenkin haaste on se, että me vähennytään koko ajan määrällisesti, eikä me oikein niin kuin toi keski-ikäkään säilynyt edes samana. Että kyllä me jotain pientä boostia tähän nyt tarvitaan, ettei tarvi hirvenpäätä haudata tulevaisuudessa. Voisiko sanoa, että ei haudata, että herätetään se uudelleen henkiin? Ei, sä sanoit sen hyvällä tavalla. Kiitos Timo, tämä oli aivan mahtavaa, että sä pääsit meidän vieraaksi tähän podcastiin. Kiitos, oli aivan loistavaa tulla. Kiitos. Tämä oli Haudataan hirvenpää podcast, jossa megatrendit kohtasivat huittislaisen maalaisjärjen ja rohkeat ideat. Kiitos kun olit kuulolla. Jos tykkäsit jaksosta, vinkkaa siitä myös kaverille ja muista. Tulevaisuutta ei tarvitse pelätä, kun sitä tehdään yhdessä. Kuullaan taas seuraavassa jaksossa. Mä oon Helmisen Maikki ja siihen asti moi moi!